No niin, tosiaan moikka katsojat. Tää tulee nyt sit mun TikTokkiin ja ton YouTube-kanavalle. Ja, tässä on Hannele, meidän poitsu äiti, mun rakas avovaimo. Se on moi. Moi. Ja tosiaan nyt me päätettiin yhdessä sit kuvata tää legendaarinen Sprite-haaste. Nyt kun mä saan jonkun kaveri tähän mukaankin, niin nyt jaksaa taas kuvatakin. Tosiaan, te tiedätte jo. Suurin osa teistä ainakin tietää tätä Sprite-haastetta, kun tää on niin ikivanha juttu, mutta en nyt keksinyt mitään muutakaan mitä kuvaisi, niin kuvataan nyt Hannelen kanssa sit tää Sprite-haaste. Eli Sprite mahdollisimman nopeasti alas röyhtäsemättä. Se on tää idea. Mä voin avata sen. Mä avata sulle niin. Ja tosiaan niin kuin näette, niin nämä on täysin avaamattomat. Näissä on kaikki hiilihapot, hyvät hiilihapot jäljellä. Varmasti tulee röyhtästyä. Ja tosiaan. Tästä ei tule mitään. Kyllä tulee, usko huviksi. Nyt tulee vielä viimeistä röyhtästä. Nyt kun ei vielä ottanut Sprite, niin hyvä röyhtästä. Pro-tippi kaikille teille, jotka haluaa kokeilla tätä kotona tai jos ei. Noin, eli kippis. Kippis. Nyt lähtee. Ai niin, että tulee sit sattua jossain vaiheessa. Vittu meillä on nyt läksä. Ei röyhä. Ei röyhä. Ei. Mulla on vielä puolet jäljellä. Onnea sulla vaan. Oikeesti mulla on vielä näin paljon. Yli puolet. Mulla on alle puolet enemmän. Röyhy kurkista, mutta ei saa röyhtästä. Tuntuu epämukavalta. Tää sattuu niin kauan kun ne röyhtäsee. Ei mä en pysty. Polttaa tossa kurkus. Matti kurkkuu äsken. Ei mä pysty. Ai että kun helpotti. Tän verran jäi. No katsotaanko. Pitäisikö Hannilla parempaa? Mulla meni se oikeesti tän tällä läksä, mulla oli pakko röyhtästä. Pidä se Sprite siellä suussa. Tän jälkeen voi sit nauraa. Tekee pahaa jo. Tekee pahaa. Tiedän se tuohon kylmän Spritella näkee parempi. Onks tää turvallista? Oo. Niin kauan hyvät kun röyhtäiset. Joo, milloin tää loppuu tää haaste? Ja sit kun sä oot saanut se pullo tyhjäksi, jos sä röyhtäis. Tai jos sä röyhtäis ennen sitä. En mä voi tätä läpästä. Teekö mä väärin? Näet. Mahdollisimman nopeasti alas ja röyhtäisemättä. Sulla tulee epämukava tunne tosi. Mulla jäi tosiaan vielä... Ei pysty enää, mä en oikeesti. Mulla ottaa kurkkuu. Niin, se... Mulla ottaa oikeesti kurkkuu. Tiedän. Ottaa ihan oikeesti. Mä en tiedä miten se niinku pystyttää. Mistä mä tiedän? En oo kyllä tottunut tälleen juomaan kyllä Spritea. No en oo. Tiedän. Ei jumalauta. En mä sitä joo. Se on se ihan... Tekee pahaa jo. No, niin, se helpottaisi kun röyhtäisee, mutta vielä ei saa röyhtäistä. Joo, mä voisin tässä kans tyhjentää taas loppuun. Mut mä itse hävisin haasteen. Sulla on vielä vähän. Noin.
Mitä nyt? Tää on tyhjää. Ja Hannelle voi. Hannelle läpäs. Tän odottaa vielä pieni hetki, että jos tulee röyhmä. Tekee pahaa. Röystä sen helpottaa. En. Röystä sen helpottaa. En. Mähän voitin nyt. Joo, mutta niin voitit. Nyt sä voit röyhtästi jo. En mä röyhtäsä. Mm. Tekee pahaa vaan tähän kurkkuun. Siis kurkku tuntuu tosi niinku epämukavalta nyt tällä hetkellä. Ei tää oo paha haaste. Me tekee kyllä pahaa vaan tuossa kurkulla. Niin kuin ehkä röyhtäs. Mutta eikö se idea oo se? No. Nyt sä voit röyhtästi ihan helpottaa paineetonta tuossa kurkussa. Pitääkö oikein taputtaa tällä ja selästä tulee se röyhä? Samalla kuin vauvaa taputetaan. No niin. Mutta mitä tässä nyt kävi sitten? Sä voitit, mä hävisin. Ei kipi.